Muista, pikkuinen, jos vielä joskus eksyt uudelleen, niin karju. Paddington, sinulle on kirje Perusta. Oh. Parahin Paddington. Minulla on valitettavasti huolestuttavia uutisia koskien Lucy-tätiä. Lucy-täti on kateissa. Hän kasvatti minut, kun olin vielä orpopentu. Minun pitää löytää hänet. Perheloma Perussa! Perussa? Perussa? Noinko vain? Tervetuloa Peruun. Onpa komea paatti. Jappaa! Voila! Lucy-tätisi suorittaa jonkinlaista etsintää. Kai tiedätte legendaarisen Eldoradon. Ai siis... Hyviä pottuja. Ei, vaan kullasta tehdyn kaupungin. Ai, just. Paddington, ikävä todeta, mutta Amazon on melko... Oh. Laaja. Tänne päin. Kiitos. Sitten tästä vasempaan kai. Mun suku on kirottu. Kultahulluus. Oudon näköisiä symboleja. Vain kuivapesu. Lucy-tädin huivi. Mitä ihmettä puuhaat siellä? Kenties lievä hätätilanne. Kansityhjäksi! Pitää löytää hänet. Lucy-täti etsisi minut vaikka mistä. Et tosiaan välitä aarteesta. On kultaa tärkeämpiäkin asioita, herra Hunter. Missä olet, Lucy-täti? Missä olet, karhu? Vähältä piti. Ei hätää.